Kuka tää jätkä? No, se on Piko, joo, hei. Tässä jätkeen kanssa zoomailtiin vähän, että ajattelin tesmaa tätä partisuutteria. Tässä näin, niin se on kylänpinnassa kuulemma kova juttuja silleen, että eihän me jätkeen kanssa uskottu, niin ajattelin itse tesmailla tätä ja chiikailla vähän, niin kuulemma pitää katsoa niinku tässä bissa tänne, puolen litran pulloa, sit antaa vähän hörppyä ja juoda se ykkösellä alas. Lähdetään kattoo. Miten se menee? Joo, lähdetään kattoo, miten se menee. Käy pullo vielä toisinpäin, että näkee kaikki, että siellä ei mitään. Vähän vaahtoa. Vaahtoa vaan. Et vittu mitään. Kuka oli vaahtoa se mitä? Häh? Ei mitään. Kun sä näet? Tsiikat, joo. Noniin, sano sit kun lähtee. Sano vaan action. No niin, nyt menee. Menee jo. Hei, action. Action. Onko pullo tyhjä? Oh. No. Mikä vittu juttu? Oliko se hyvä juttu? Come on, hei. Ihan tosi. Tässä on reilusti luonnetta, niin mä kysyn, että mikä vittu juttu toi on. Hei. Ihan tosi. Kylänpinnassa jätkille voi tulla sanoa, että hei päällikkö taas, moro. Pistäkää vaikka 3 litraa siihen, mä joo sen. Ei tunnu vittu missään, hei. Ihan tosi. Tsemmi. Keskity siihen mitä sä teet. Jos sulla on huono syötte, niin et sä mihinkään voi laukkoa vittu. Häh?